Tervehdys kaikille pitkästä aikaa täältä Espanjasta. Mahtavaa, mä oon saanut ihania viestejä, että olisi kiva saada lisää Espanja-videoita. Oikein hyvää uutta vuotta kaikille. Katselin, että lokakuussa on viimeksi tehnyt tätä videoa. Mä oon nyt, ajattelin jatkaa siitä, mihin viimeksi jätin. Mä oon työmatkalla ja mä oon tämmöisellä sillalla nyt parhaillaan. Tuolla näkyy Pacosin aluetta, missä me siis asutaan, eli mä oon jonkun matkaa jo kävellyt. Ja täällä tullaan nyt sitten tähän Los Policesin alueelle. Eli tää oikeastaan, ainakin mun mielestä ja mun näkövinkkelistä, tää silta on oikeastaan semmonen kohta, joka jollakin tavalla jakaa nyt Pacosin ja Policesin alueen. Eli tosiaan, kuten viimeisessä videossa sanoinkin, niin tää mun työmatka on tämmönen noin 3,5 kilometriä. Kävelen joka päivä töihin tuolta Pacosista ja se on hyvää hyötyliikuntaa. Katsotaan vähän tonnekin päin maisemaa, eli tässä on paljon tämmöisiä pikkukatuja, joita pääsee sitten oikaiseen myöskin tuonne Policesin puolelle. Tuossa edessä aurinko paistaa mukavasti. Tuossa edessä näkyy junarata, eli siitä vähän kohta lisää tuosta kulkemisesta, esimerkiksi Malagan suunnasta, Benalmadenesta, Torremolinuksesta tänne Huken suuntaan. Tässä me eletään siis tammikuun, onko nyt sitten 22. päivä. Kello on tällä hetkellä 20:10 ja lämpötila, katoin juuri mittarista, mun puhelimen mukaan on tällä hetkellä 13 astetta. Ja kuten näette, niin aurinko paistaa. Tää on hauskaa vuoden aikaa sikäli täällä, että kun nyt on ollut aika lämmintä kuitenkin, välillä päivällä nousee ihan sinne 20, riippuu vähän missä mittaa. Ja sit kuitenkin yöllä laskee sinne 10 ja jopa sen alle. Niin tää on tää pukeutuminen hauskaa seurattava. Nimittäin nyt kun itse on täällä muutaman vuoden asunut, niin on alkanut pukeutumaan talvisesti täällä myöskin talvella. Eli nytkin talvikengät, farkut, pitkähiäiset paidat, takit, kaulahuivit on yllä. Ja tää 13 astetta ei todellakaan tunnu lämpöiseltä täällä. Mut sitten taas kun katselee ihmisiä, jotka tulee tänne lomalle, niin he menee kyllä tähän vuoden aikaan täällä sortseissa ja topeissa ja parassandaaleissa. Mutta tietysti se on se, mihin tottuu. Sen huomaa nimittäin, että kun täällä on ollut vähän aikaa, niin jotenkin keho ja elimistö tottuu siihen lämpöön. Kun kesällä on kuitenkin sitten kuumimmillaan yli 40. Ja näin niin tottuu siihen, että se lämpö on sitten semmoista, että 13 astetta on aika vähän. Näin, nyt tullaan sitten semmoiselle kadulle, jota suomalaiset kutsuu junakaduksi. Ja tossa menee tosiaan toi rata. Ja tää junakatu on yksi semmonen, jonka monet suomalaiset tietää tämän varrella. On tietysti, tässä on aika paljon baareja, ravintoloita, ruokapaikkoja, joitain kauppoja. Ja junakadusta tosiaan puhutaan. Policesin asema, jonka kohdalle tullaan ihan justiin, se on ollut remontissa nyt pari kuukautta ja loppua ei näy. Eli sille on annettu sellainen aikataulu, että se valmistuisi tässä nyt helmi-maaliskuulla, mutta tässä työmatkoilla olen mielenkiinnolla seurannut sitä, että ei siellä niitä työmiehiä niin kauheasti näy, että saa nähdä, koska se sitten valmistuu. Välillä sieltä kuuluu jotakin työn ääniä, mutta sitten saattaa mennä viikko, ettei siellä ole ketään. Näin, tässä ollaan siis junakadulla. Ja tää on täältä työmatkalta. Itse asiassa mä en ole nyt menossa ihan suoraan töihin, vaan mä menen tuonne Cloud Beauty Salonkiin. Mä kuvaan sieltä sitten vielä kohta pätkän rypsihuoltoon. Mutta joo, tässä siis näkymiä täältä. Ilma on kaunista ja ihan mukava, joskin vähän viilee näihin olosuhteisiin. Eli täällä vähän Los Policesista ja junakadulta. Palataan ihan pikapuoliin sitten taas asiaan. Moikka!